7. Työn haku ja matka Barcelonaan Toukokuussa 2022, noin vuosi sen jälkeen kun olin lopettanut amazon toiminnan ja käyttänyt suuren osan säästöistäni, aloin etsiä puhelinmyyntitöitä. Näissä töissä oli mahdollista työskennellä Espanjasta käsin suomalaisille yrityksille, joiden palkkataso oli huomattavasti korkeampi kuin espanjalaisissa yrityksissä. Etsittyäni töitä huomasin ilmoituksen varainkeruutehtävästä, jossa kerättiin varoja nuorten tukemiseksi. Tämä kiinnitti huomioni, koska ajattelin voivani käyttää myyntiosaamistani niiden auttamiseen, jotka olivat avun tarpeessa. Työssä soitettiin suomalaisille, kerrottiin järjestön toiminnasta ja pyydettiin heitä tukemaan nuorten hyväksi tehtävää työtä. Laitoin hakemuksen ja hyvin nopeasti David, tiimin vetäjä, myyntifirmassa, joka teki varainkeruuta kyseiselle järjestölle, otti minuun yhteyttä ja oli heti valmis palkkaamaan minut. Tapana oli, että työntekijät työskentelisivät yhteiseltä toimistolta Fuenkirolasta käsin, mutta David hyväksyi, että voisin työskennellä kotoa torreviehasta, jos työ sujuisi, ja sujuihan se. Työskenneltyäni noin viikon olin jo noussut Davidin myyntitiimin parhaaksi varainkerääjäksi. Tämä ei yllättänyt minua, sillä olin kokenut saman aiemmissa myyntitöissä ennen Amazon verkkokauppapisneksen aloittamista. Davidille se kuitenkin oli yllätys. Kesäkuussa, noin kuukauden työskentelyn jälkeen, ilmoitin Davidille lähteväni Barcelonaan, ja hän suostui. Matkustin Barcelonaan junalla Alikantesta 14. kesäkuuta 2022. Ennen matkaa yritin varata junalippua, mutta maksusuoritukseni epäonnistui jatkuvasti, vaikka yritin useilla eri korteilla. Vanhempani, jotka olivat tulleet Torre Viehaan lomalle, veivät minut junasemalle 14. kesäkuuta hyvissä ajoin, jotta voisin ostaa lipun suoraan asemalta. Tämä onnistui ja sain lipun Barcelonaan. Junassa istuin miehen viereen, jonka kanssa emme aluksi puhuneet. Valensiassa junaan nousi isokokoinen mies, joka heitti rinkkansa hattu hyllylle ja tuli istumaan kasvotusten kanssani. Hän tervehti meitä äänekkäästi ja alkoi kertoa tarinoitaan taukoamatta. Jossain kohtaa matkaa mies kysyi, mitä teen työkseni. Vastasin levittäväni Jumalan sanaa. Hän antoi minulle nyrkki tervehdyksen ja kertoi, että oli matkalla Ukrainaan auttamaan ihmisiä ja jakamaan ilosanomaa Jeesuksesta Kristuksesta. Miehen nimi oli Oven Pomana ja hän kertoi ihmeellisen todistuksensa siitä, kuinka oli aiemmin kuulunut vaaralliseen moottoripyöräjengiin Australiassa ja tuli uskoon juuri ennen vankilaan joutumistaan. Vankilassa hän oli evankelioinut muita vankeja, ja monet olivat antaneet elämänsä Kristukselle hänen todistuksensa kautta. Vapauduttuaan Owen oli jatkanut Jumalan sanan levittämistä maailman vaikeimmilla alueilla, ja oli nyt matkalla Ukrainaan tuomaan toivoa ihmisille. Myöhemmin hän myös pääsi toimimaan sotilaana Ukrainan rintamalla edustaen Jeesusta Kristusta. Oven Pomanan uskomaton tarina löytyy YouTubesta hakusanalla Oven Pomana te pännet Preacher. Jos olette yhteydessä Oveniin, kertokaa hänelle terveisiä Aleksanderilta, jonka hän tapasi junamatkalla Barcelonaan. Koko matkan ajan puhuimme Jumalasta ja jaoimme tarinoitamme ympärillä olevien ihmisten ihmetellessä. Kahdeksan. Barcelonan tarinan jatkoa. Barcelona matkallani jatkoin työskentelyä varainkeruun parissa, mutta pian sinne saavuttuani tunsin äänen sisälläni sanovan, että minun tulisi lopettaa työt. Lähetin tiimin vetäjä Davidille viestin, jossa kerroin haluavani lopettaa työt ja keskittyä muihin asioihin. Viestissäni kerroin myös junamatkalla tapaamastani Oven Pomanasta, joka oli ollut vankilassa, ja kuinka hän nyt levitti Jumalan sanaa ympäri maailmaa. Mainitsin myös, että Owen oli yhdistänyt minut Tony Antonin kanssa, joka oli The Great Commission Society-järjestön toimitusjohtaja. Toni oli itse tullut uskoon vankilassa ja johti nyt järjestöä, joka keskittyi evankeliumin levittämiseen maailmanlaajuisesti. David olisi halunnut minun jatkavan työssäni, mutta ymmärsi päätökseni lopettaa, joten varainkeruutyöni päättyi ollessani Barcelonassa. Noin viikon kuluttua tästä päätöksestä, ollessani yhä Barcelonassa, tunsin jälleen sisäisen äänen kehotuksen palata varainkeruutyöhön. Lähetin Davidille viestin, että haluaisin palata töihin, mutta niin, että tekisin töitä vain viisi tuntia päivässä. David oli innoissaan ja soitti minulle nopeasti. Yllättäen hän alkoi kertoa minulle omasta menneisyydestään, hän kertoi, kuinka oli tehnyt paljon virheitä ja viettänyt myös aikaa vankilassa. Nyt hän yritti laittaa elämänsä kuntoon. Hän kertoi, ettei vielä uskonut Jumalaan, kuten minä, mutta halusi tehdä hyvää, koska uskoi sen hyvän tulevan hänelle takaisin. Jatkoin varainkeruutyössä työssä elokuuhun asti, työskentelemällä viisi tuntia päivässä. Jokaisen työpäivän päätteeksi kävin läpi kaikki kontaktit, joille olin soittanut, ja rukoilin heidän puolestaan, jotta he tulisivat tuntemaan Jeesuksen Kristuksen ja sen, mitä hän on tehnyt heidän puolestaan. Lopetin myös puheluni sanoilla, Jumalan siunausta ja rauhaa, Jumalan valtakunta on lähellä.